No niin, se olisi Jarnis täällä taas. Nyt me pelataan tämmönen custom mappi. Nyt tässä alussa saattaa olla mustaa hetki, mutta älkää välittäkö. No nyt tää pitäisi toimia. Tosiaan tällainen custom mappi, joka nimi on Cakes Mystery. Jopinäkseen tekemä säännöt. Ei saa rikkoa blokkeja, pelaa peacefulilla. Eikö sä laitat noin ovet, koska joku saa laittaa ovia sä et. Nyt mä varmistan, että se kuvaa. Joo, hyvää kuvaa. Hui! Joo. Tosiaan, tää on eka jakso tälle kanavalle. Tosiaan mä lopetin sen vanhan kanavan, koska äänet ei enää toiminut sillä kanavalla. Varmaan jotain, koska mulla oli YouTubesta niin paljon niitä ihme tekijän oikeusrikkomuksia. Voi! Vihaan parkouria. Enkä yrittänyt. Kakku! Kuuluuks äänet? Joo. Toivottavasti nyt kaikissa näissä videoissa kuuluu. No joho. Vitsi faili. Joo. Tosiaan mä tuun pelaamaan varmaan huomenna. No, huomenna. En mä tiedä milloin tää tulee tää video. Hei! Nyt pitää tehdä yksi juttu. No en mä jaksa, koska ei möröt pääse tänne. Toivottavasti. Koska mä kuulin mörkin. Niin tosiaan, että mä kuvaan niinku ton sen, kun tässä on niitä se toinenkin mappi. No. Se joku mappi, se toinen versio tästä. Vitsi double jumpi. Ekalla kerralla meni niin hyvin, mutta ei sitten toisella kerralla. No yritetäpäs nyt pelata tämä mappi. Joo, tosiaan. Mitäs mä nyt puhuttais? No vaikka... No en mä... Mä olisin puhua siitä, miten vammasta koulu on nykyään, mutta en mä jaksa. Mä viitin, jos joku semmonen tyyppi kahtoo ton video, joka tykkää koulusta. No ei kyllä. Voi! Joo ja tosiaan, mä lupaan, että mä käytän häksejä tässä. Mä vihaan parkouria yli kaiken, mutta mä lupaan, että en käytä häksejä. Mä käytän korkeintaan sellaisia, että mä saatan tehdä johonkin checkpointin, mutta mä kuitenkin menen ne parkourit. Ainakin kerran. Esim. Niinku, jos mä nyt rakeisin tälle paikalle, niin mä voisin vaan niinku laittaa tuohon sen. Tuohon sen checkpointi. Sitten mä pääsen siihen aina. Menisin kreatiivilla siihen, koska mä oon käynyt siellä. Siis niinku silleen mä saan huijata, tai se ei oo... Yes! Ovi auki. Ovi auki. Mitä? What the... Niinku, mitä mun täällä pitäis tehdä? Jaa. Ei! Fuu. Nyt mä katon vielä, että äänet toimii. Jes, toimii. Mä kyllä laitan kreatiivinen ja katon mitä tos, jos mä en löyä mitään järkevää kohtaa, niin mä kyllä katon kreatiivinen, mitä tässä pitäisi tehdä. Onks mä sokea? Eiks mä oikeesti nähnyt noita tikkoita? Ihan mä pääsin jo, tää ei oo häksäämistä, koska mä pääsin jo
koska mä pääsin jo tohon ihmeen, mikä tämä on, no tänne, mut sitten mulle shifti petti, kun mä olin tässä. Se oli shifti petti, mä olin Joo, mutta tää ei oo häksäämistä. Ja me tehdään meille tällainen checkpointti tähän. Koska mä vihaan sitä, että joutuu aloittaa ihan tuota alusta. Ja jos joku sanoo, että tuo on häksäämistä, niin sitten sano vaan. Mut mä en jaksa juosta tuolta aina takas, koska tässä mapissa ei oo kai checkpointteja. Kohta tulee myrky, että nää sen pelastimassa. Voi. Mä en jaksa laittaa difficultya 0. Hetkinen, voiko se muuten laittaa difficulty 0 tästä? Testataanpa. Kautta difficulty 0. Joo. Joo, pystyy näköjään. Tos myös tulla veili. En mene tos. Hui! Zää. Voi! No onks meillä tää checkpointissa? Look out. Voi. Voi. Tässä varmaan kuuluis kuolla, koska täältä ei pääse pois. Pakko lentää ylöspäin, jos tästä ei oo mitään. Ota soihyä, kato onks tässä mitään. Ei. Jos sä putoot tänne, niin sä et tee mitään. Lel. Hupsista. Tosta ois voinut hypätä. Okei, mä menen tähän. Mä menen nyt tähän, missä mä olin. Ja you can trust me, can you? You can trust me, can you? Osaan mä vähän enkkua, mutta mä käyn tajun. Ai! Onks tuolla mitään? Oi! I burn. I am burning. Näissä se ei voi olla missään näissä tulissa, koska ei se palaa niin kauan. Ei täällä mitään testiä näy. Mut. Nyt jos lopettais palaamasta. Onks tuo jotain? Siellä. Tuo oli kyllä hyvin viilattu. Joku joka pelkäis tuulta, niin ei ehkä menisi tonne. Juukan survivaa. Ai, minä en tykkää palaa. Miks mulla on nää? Ai niin, on mulla näitä, koska ne do you like my mage? Sä et oo enää edes tosissaan. Labyrintti. Jossa enää mitään. Mä otan yhden sohon mukaan. Kyllä tää soihtuu vaan tulle kahtomiseen, koska mä haluan, että te katsojatkin näette jotain. Ei mitään. Koska mä tiedän mitä tuntuu, niin kahtoo video, jossa ei näe niinku mitään.
Jopi ja Excel ei ehkä tajunnut sitä, että joku kuvaa tän mapi. Olisiko täällä jotain? Hei, ei se löyty. No on se torsia sinne, mut ihan sama. Blam! Yeah, I can it. It is easy. Keik! Ui! Hei! Mä pääsin kakulle. Se on pakko tehdä noin, koska se kuuluu tehdä niin. Tosta ei ehkä kuuluis päästä tuohon kakulle. Ui. Tiili. Vastavirtaa uiminen on jotain niin ärsyttävää. Se on vaikei. I counted. What? Minä en näe täällä mitään. Hetkinen. Enkä mä huku. Mä katon. Ja asetukset. Niin ton takia tää on niin pimeetä. Ton takia se labyrintti oli varmaan niin pimeäksi, kun mulla oli tunnelmanne käytössä. Ei. Nope. No joo, taas löytyy. Find secret button. On hyvä, kun osais vähän enkkua. Se on pakko löytyä näin. Täällä mitään nappia oo. Ei, don't death. Niinku... Häh? Ei täällä mitään nappia oo. Ei varmaan oo mitään nappia. Aha, se oli tossa. Noniin, no mä tapaan itteni, koska mä vihaan ääntä. Nyt vielä varmistaa, että mikki toimii, niin sitten mä voin kuvata ihan niinku jälkeenkin päin enemmänkin. Joo, nyt mä siis voin taas tällä kanavalla se näköjään toimii. Oi auki. Oh my god. Press me. Entä jos en? Miksi mä... Joo, mä bugaan tälleen. Oi! Oi! Just. Oi! Joo, ei tästä tuu mitään, jos mä palaan. Ovi auki.
Mä kävelen, kun tää ei oo... No ei tästä voi. Joo, ne on estänyt sen kävely. Ihan vaan sen takia, että ei voi haksata. No lol. Pääs edes Minecartilla liikkeelle. Muro. No joo, mun on pakko, koska mä vahingossa lähdin liian aikaisin. Watch out. Tää oli ihan helppo. Mä ajattelin siinä jotain. Missä mä saan? Mut. Se glitches. Mä oon nähnyt tällaisen yhdessä videossa. Siis en oo katsonut tätä mappia, vaan niinku on nähnyt, että niinku on pelannut joku, missä on tällainen. Niin siitä mä tiesin, että siinä ei pidä minnekään laavaa onkia. Kun jotkut yrittää onkia laavaa. Fail. Ja jospa mä otan muutamat näitä. Nyt ainakin pitäisi riittää. Ja mä uin ehkä tänne. Toho. No joo! Miinusta. Ei tosta pääse. Mulla on 1 000 000 venettä. Säplinkää. Eteinen. Olohon. Olisiko täällä mitään? Ei. Backroom. Ei oo yö. Tonttuja. Noin. Ole. Jaa, toinen. Something. Jotain. Ei! Tää on joku vitsin kastautumisen alas. Toilet! Vessanpöydässä on leveri. Suihku. Miksi vessanpöydässä oli leveri? Kauanko mä oon kuvannut? Aika kauan, no ei se haittaa. Mitäpä tuo haittaa? Se vessanpöytä leveri varmaan alkas tuon. Nyt sitten viikon pituiset tikkaat. Tosiaan mä en oo pelannut tätä mappia. Tän oma aloittanut, mä oon ekaan parkourin vetänyt, mut siitä on, se oli niinku viime vuonna, niin en mä muista. Sininen, lila, pinkki, oranssi, kelta, valko. Joo, enää muista. Sin. Lil. Pink. Orange. Mä kirjoitan jotenkin tälleen vaan ne. Kel. Val. Kelval. Jääparkour. Jos mä jotain vihaan, niin jääparkouri. Mä en kyllä tiedä miksi. Mä en koskaan ole ikinä vetänyt jääparkouria. Tosiaan en ole vetänyt parkour-mappeja. Fail. En oo vetänyt parkour-mappeja. Tai no oon mä vetänyt ton ihme portaalin, siinä oli jotain parkouria, en muista oliko siinä jäätä. Mutta kuitenkaan en oo paljon kyllä parkourannut Minecraftissa.
Mä oon varmaan aika surkea tässä. En oo mikään parkour-mestari. Ainakaan Minecraftissa. Oon mä oikeesti semmoset paljon parempi parkourissa kuin Minecraftissa. Ho. No tuo meni... Mä itse asiassa muistan ne ulkoa. Tuo. Eikö muka? Eikö niin orange oli vielä? Lehmää! Piggy! Onko täällä mitään? Ei. Now is for... Hei, sauna. Ota löylyä. Kun on lol, mitkä löylyt. Joo. Tosiaan. Mä varmaan jossain vaiheessa pelaan sen kakkosmapin. Kuole. Sinun pitää mennä saunaan. Mitä? Now is time for some rest. Joo, tosin mä varmaan jonkun ajan päästä pelaan sen kakkosmapin. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Joo. Joo, tosiaan mä pelaan sen kakkosmapin jonkun ajan päästä. Mä yritän upata tän tänään. Tosiaan mä oon Jarnis Nuke-tiimi, eikö siis Creeper-tiimistä. Mä sekoitan ne aina, voi! Joo, tosiaan mä oon Jarnis Creeper-tiimistä. Tää on meidän kanavan ensimmäinen video. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa. Ja se on